Tässä videossa käydään läpi huoltosovelluksen huoltotoimenpiteet-osio, eli tämä oikeassa reunassa työpöydällä oleva osio. Tästä kostepallukasta saa tästä työpöydältä auki kohdekohtaisesti, eli keskitetyn näkymän, mitä huoltotoimenpiteitä tässä kuukaudessa on tulossa eri kohteilla. Ja tästä voi vielä avata kohteen ja katsoa, että mikä se toimenpide on ja vielä porautua siihen vaiheistukseen, että mitä siinä tullaan tekemään. Tämä huoltotoimenpiteiden osio löytyy huoltosovelluksesta täältä vasemman reunan valikosta aikataulu ja sitten huoltotoimenpiteet. Nämä on kohdekohtaisia kohtia, mutta sitten täällä keskitetyllä puolella on asetukset valikon alla huoltotoimenpidemallit, eli tämä. Ja täällä, jos katsotaan ensin näitä kohdekohtaisia, niin tästä aikataulusta voidaan katsoa kohteelta tällaista tämän vuoden kalenterinäkymää. Täällä on ylhäällä kuukaudet 1–12, että mitä tällä kohteella on tulossa tänä vuonna huoltotoimenpiteitä. Täällä yläreunassa on piilota tyhjät rivit -painike, että voidaan ottaa tästä suoraan pois ne, mitä ei ole tälle vuodelle aikataulutettu. Ja tästä aikataulunäkymästä, tästä taulukosta, saa PDF:n otettua ulos. Täällä näkyy näitä ikoneita niiden huoltotoimenpiteiden kohdalla, jotka on aikataulutettu tälle vuodelle, ja niiden selitykset löytyy täältä yläreunasta tällaisesta kysymysmerkkipainikkeesta. Eli musta rasti tarkoittaa, että se tehtävä on tänä vuonna tulossa ja sitä ei ole vielä tehty. Sitten nuo V-muotoiset väkäset on, että se on tehty. Ja punainen tai vihreä, niin punainen tarkoittaa sit sitä, että se on tehty, mutta se on kuitattu valmiiksi myöhässä. Sitten tulee tällainen keltainen kalenterin kuva sellaisesta tehtävästä, joka on nyt tulossa sitten kohta. Ja nyt me eletään tällä hetkellä huhtikuuta, niin se näyttää keltaisessa kalenterin kuvassa sen tämän kuukauden huoltotoimenpiteen. Ja sitten täällä on edellisessä kuukaudessa punaisia kolmioita sen merkiksi, että siellä on ajoitettu jotain huoltotoimenpiteitä ja niitä ei ole vielä tehtykään. Ja se ajankohtakin on mennyt jo. Tästä aikataulusta voi suoraan klikata, jos näytetään vielä noin kaikki rivit takaisin, niin tästä voi suoraan jo klikata johonkin ruutuun, että halutaan vaikka tarkistaa sokkelit niin jossain tietyssä kuukaudessa, niin tähän voi suoraan klikata oikean kuukauden kohdalla ja vahvistaa sen, niin se aikatauluttaa sen jo tälle vuodelle. Eli tämä on sellainen yleisnäkymä, mistä voi kohteen tilannetta katsoa. Ja tässä näkymässä voidaan vielä tarkemmin katsoa näiden huoltotoimenpiteiden tietoja tuosta pienestä i-pallukasta, että se näyttää millainen ajankohta ja aloitusvuodet ja lopetusvuodet sille on tehty ja toistuvuus, että onko se joka vuosi ja tehdäänkö siitä sitten huoltopyyntö. Täältä pääsee vielä vasemmasta yläkulmasta menemään seuraavaan vuoteen katsomaan, että mitä siellä on. Eli näitä voi vuosiksi eteenpäin aikatauluttaa tänne. Ja mistä tämä runko tänne sitten saadaan, niin me tarjotaan Festumilta valmis taloyhtiö 80 standardin pohjalta tehty huoltotoimenpiteiden runko. Ja se kannattaa muokata keskitetysti sellaiseen malliin, kun teidän organisaatiossa halutaan käyttää. Ja sitten kun kohteille tehdään tämä kalenterinäkymä, niin käyttää sitä keskitettyä mallia siihen. Eli pyritään tekemään mahdollisimman helpolla ja kerralla ne kaikki huoltotoimenpiteet. Täällä vasemman reunan valikossa löytyy tämä huoltotoimenpiteet-kohta niin taloyhtiön alta. Mutta silloin, kun te ensimmäistä kertaa saavutte tänne, niin täällä ei ole vielä mitään, eli tämä näkymä on tyhjä. Ja sitten, kun me ollaan sieltä keskitetystä mallista tiputettu tänne nämä toimenpiteet, niin sitten ne on täällä ja niitä voi vielä täältäkin katsella. Ja täältä voi tosiaan aikatauluttaa näitä huoltotoimenpiteitä niinkin, että jostain huoltotoimenpiteestä syntyy
ajastettuna ajankohtana huoltopyyntö, ja se menee tänne huoltopyynnöt-osioon, ja sieltä se lähtee automaattisesti siihen yhteydenottotavan mukaisesti siihen suuntaan, mihin tänne on asetettu. Se voi siis lähteä suoraan huoltoyhtiöön, tai tulla sähköpostilla teille, tai sekä että. Eli me saadaan täältä automaattisesti luotua ne huoltotoimenpiteet myös. Mutta jos aloitetaan siitä, että kun te otatte tämän käyttöön, niin teidän pitää ensin tehdä sinne emoyhtiölle se keskitetty malli, että minkä tyyppinen tämä huoltotoimenpiteiden runko on. Eli mennään vasemman reunan valikosta asetukset ja sieltä alta huoltotoimenpiteet. Nyt kun te saavutte tähän ensimmäistä kertaa, niin tässä näkyy mallina tällainen oletus. Tämä on siis se Festumin oletuspohja näistä huoltotoimenpiteistä, ja tätä ei pääse muokkaamaan. Ja nyt kun te haluatte varmasti tehdä itsellenne oman pohjan, muokkailla näitä nimiä tai sisältöjä, niin se tehdään sitten täältä se uusi pohja. Nyt kannattaa aluksi miettiä, että minkä tyyppisiä taloja teillä on, että voisitteko te jakaa niitä vaikka, että oma mallinsa huoltotoimenpiteistä on rivitaloilla ja toinen kerrostaloilla tai joku tämän tyyppinen. Tai sitten voi olla vain yksi malli, mitä käytetään. Toki tätä meidänkin tarjoamaa mallia saa käyttää, jos siinä ei ole mitään muokattavaa, mutta usein on sellaisia tarpeita, että haluaa jotain tekstejä vaikka vaihtaa massana täältä takaa, niin kaikki sellaiset massamuutokset, niin ne tehdään omaan huoltotoimenpiteiden pohjaan. Eli lähdetään siitä, että mennään tänne oikeaan alakulmaan ja valitaan täältä uusi malli. Ja annetaan tälle mallille nyt nimi. Mulla on siellä esimerkiksi näin, että mä oon kirjoittanut malli-kerrostalot ja malli-rivitalot. Tai vastaavan tyyppinen tämmöinen jaottelu. Voi myös tehdä vain yhden mallin, niin laittaa tähän nimeksi sitten vaikka housewise-malli, tai se voi olla teidän organisaation nimi vaikkapa. Jos te haluatte, että teidän organisaatiossa tämä malli on oletuksena käytössä, niin pistetään painike tuohon. Muuten se on se housewiseissa oleva oletuspohja, mikä on teidän organisaation oletusmalli. Ja sitten tallennetaan tämä. Eli nyt sinne on sitten syntynyt tänne valikkoon uusi tyhjä mallipohja. Eli mulla oli täällä aiemmin nämä muutkin mallit, mutta tuossa on se, jonka mä nyt loin. Ja tämä on nyt toistaiseksi tyhjä, ja tänne me halutaan tuoda ne huoltotoimenpiteet. Eli mennään tänne oletusmalliin ja valitaan täältä oikeasta yläreunasta, että valitse kaikki. Tai tästä voi tässä kohtaa jo valita, että enpäs otakaan ollenkaan vaikka tätä tai tota. Ja sitten mennään oikeasta alakulmasta valitsemaan, että kopioi valitut. Ja tämän jälkeen se vielä kysyy, että kopioidaanko näitä nyt toiseen malliin vai taloyhtiöille. Eli sitten myöhemmin että kopioitte ne sinne taloyhtiöille, kun olette ensin saaneet tämän mallin kuntoon. Mutta nyt kopioidaan ihan toiseen malliin ja otetaan tästä valikosta se housewise-malli. Eli me otetaan nyt housewisein tästä mallipohjasta kopio sinne uuteen teidän asiakaskohtaiseen malliin. Tässä voi myös valita, että korvataan kaksoiskappaleet, eli jos te teette joskus myöhemmin uudestaan tätä, niin tässä voi valita, että se ei tuo samoja sitten kahta kertaa, vaan se korvaa ne suoraan. Ja tästä voi vielä esikatsella, että mitä sinne ollaan nyt viemässä, jos haluaa tästä katsella vielä näitä. Ja sitten vahvistetaan, niin se kopioi nyt tuonne mallille ne toimenpiteet. Noin. Sitten mennään täältä ylhäältä katsomaan sitä meidän uutta mallia. Ja täältä löytyy nyt ne toimenpiteet, mitkä mä sinne valitsin. Tässä kohtaa kannattaa lähteä näihin muokkaamaan ne asiat, mitä te haluatte, että teidän huoltotoimenpiteissä on eri tavalla. Eli täältähän löytyy, jos mä klikkaan vaikka tästä yhden auki, niin täältä löytyy nämä toimenpiteen asetukset. Käydään niitä hetken päästä.
Ja sitten täällä on vaiheet, eli mitkä työvaiheet kuuluu siihen huoltotoimenpiteeseen, ja ajoitus. Tämä on ihan vapaasti kerrottu, että miten se ajoitetaan, se huoltotoimenpiteen tekeminen. Nämä tekstit löytyy siis pohjana täältä jo, mutta te voitte näitä nyt sitten tässä vaiheessa muokata tähän omaan asiakaskohtaiseen malliinne. Ja se tapahtuu ihan tuosta kynän kuvasta oikeasta reunasta. Eli täältä pääsee sitten valitsemaan, varmaan koodia ja nimeä ei kannata muuttaa. Tai jos nimessä on jotain, niin voihan sitäkin muuttaa. Ajankohta tarkoittaa nyt sitä, että milloin tämä huoltotoimenpide tehdään. Eli täällä on kuukaudet valittavana ja tästä lähtökohtaisesti tehdään sellainen vuosittain toistuva huoltotoimenpide. Eli otetaan siihen vaikkapa, että katsotaan kesäkuussa nämä asiat. Ja sitten aloitusvuosi, niin se tarkoittaa sitä, että mistä vuodesta alkaen tämä on siellä kohteen kalenterissa, täällä aikatauluosiossa. Ja laitetaan siihen vaikka oletukseksi, että tästä vuodesta alkaen lopetusvuosi tulee näkyviin, mutta sitä ei ole nyt pakko laittaa, jos tämä on sellainen, että tämä halutaan joka vuosi katsoa. Nyt mä pistän siihen tuon lopetusvuoden, mutta vaikka tuollaiset viheralueiden läpikäynnit, niin tähän ei tarvitse laittaa lopetusvuotta välttämättä ollenkaan. Sitten tässä on luontiajankohta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos tästä huoltotoimenpiteestä halutaan tehdä kesäkuussa tai vähän ennen huoltopyyntö, mikä lähtee vaikka huoltoyhtiöön tai tulee muuten sähköpostilla teille, niin se voidaan tässä määritellä, että milloin se huoltopyyntö syntyy. Eli jos tässä on nyt oletuksena kuun alussa, niin tämä huoltopyyntö syntyy sitten kesäkuun alussa. Ja täällä on näitä aikamääreitä enemmänkin, eli vaikka puoli vuottakin ennen voi sen määritellä, että huoltopyyntö syntyy siitä jo puoli vuotta ennen. Ja sitten täällä on sykli, niin tämä kertoo sen, että kuinka usein tämä toistuu. Eli laitetaan nyt vaikkapa joka vuosi. Tällä ei sinänsä nyt ole väliä, kun tässä on tämä lopetusvuosi päällä, mutta jos lopetusvuotta ei olisi, niin sittenhän se toistaa sitä tämän syklin mukaan. Ja tänne voi laittaa toistuvuuden, että se toistuu vaikka kahden vuoden välein, niin tällä tavalla. Ja nyt jos halutaan, että tästä syntyy huoltopyyntö, niin täytyy vielä tämä nappi laittaa päälle. Ja tallennuksen jälkeen niin tämä on sellainen, että tästä tehdään sitten aina se huoltopyyntö. Mutta tämä on tosiaan nyt vielä se teidän organisaation malli, eli sitten kun tämän mallin toimenpiteet on tiputettu taloyhtiölle, niin sitten niitä huoltopyyntöjä vasta voi syntyä. Ja täältä löytyy nyt nämä tekstit alapuolelta, niin täällä on jo valmiina tekstiä, te voitte näitä muokata, tai jos te teette kokonaan uuden huoltotoimenpiteen tänne, sekin onnistuu, niin syötätte tänne itse ne tekstit, mitä haluatte. Jos tästä huoltotoimenpiteestä tehdään tällainen huoltopyyntö, niin nämä tekstit tulee siihen kyytiin, niin kuin informatiivisena, että mitä siellä pitää tehdä. Ja tässä vaiheessa tosiaan kannattaa käydä nämä kaikki läpi, että mistä nyt haluaa oletuksena tehdä niitä huoltopyyntöjä, tai mistä muokkaa näitä tekstejä vähän erilaiseksi. Tai jos tässä vaiheessa vielä on jotain huoltotoimenpiteitä, mitkä ei sittenkään olisi tänne teidän malliin kuuluneet, niin rastittakaa tuolta oikeasta reunasta ja poistakaa täältä oikeasta alakulmasta. Poista valitut painikkeella. Ja tässä vaiheessa voidaan myös ihan uusia huoltotoimenpiteitä tänne tehdä, eli oikeassa alakulmassa on uusi huoltotoimenpidenappi, niin tänne voidaan syöttää koodi. Esimerkiksi kun tässä on nyt näitä D-alkuisia koodeja, niin tänne voi syöttää vaikkapa D8, sitä siellä ei vielä ole. Ja laitan tähän, että koulutuksen huoltotoimenpide. Ja tässä saa valita ylätason, minkä alle se tulee. Eli tässähän on näitä pääotsikoita ja alaotsikoita. Niin tästä voi valita, että se tuodaan vaikkapa tänne aluerakenteet otsikon alle.
Ja tässä on nämä samat asetukset, mitä äsken käytiin läpi, eli ajankohta, milloin se tehdään. Ja nämähän on kaikki nyt vielä tässä vaiheessa siihen teidän keskitettyyn malliin. Eli nämä on oletusasetuksia, jotka tiputetaan taloyhtiöille. Eli jos te haluatte jonkun asetuksen laittaa vasta siellä taloyhtiön päässä, niin ei kannata vielä tässä kohtaa sitten pistää tänne esimerkiksi huoltopyynnön syntymistä päälle tai näin, että laittaa sen vasta sitten, kun tämä on siellä taloyhtiöllä, tämä kokonaisuus. Ja sitten tallennetaan, niin se tuo sen tänne puurakenteeseen kyytiin. Tässä näkymässä muuten, niin oikeassa yläreunassa on tällainen kaikki tasot kohta, niin tähän, kun tässähän on valtavasti näitä otsikoita, niin te voitte laittaa tähän nollan, niin se näyttää vain noi pääotsikot. Tai jos laittaa ykkösen, niin se näyttää pääotsikon ja yhden pykälän sen alta noita otsikoita. Eli jos te haluatte tähän jonkun erilaisen puurakenteen rakentaa, niin tällä tavalla sitä on helpompi hallita, että mitä siellä on. Ja jos tämä pohja nyt olisi sitten valmis tai sellainen, että tämän voi sinne taloyhtiölle ottaa käyttöön, niin sitten valitaan kaikki ja kopioidaan valitut. Ja nyt valitaan, että tämä tiputetaan taloyhtiöille. Eli nyt siellä taloyhtiöllä ei oletuksena ole vielä mitään, jos ei tätä ole aiemmin käyttänyt. Ja sitten täältä valitaan ne taloyhtiöt, joille nämä tuodaan. Ja tämän kopioinninhan pystyy tekemään jälkikäteen uudestaan, tai niitä voi myös taloyhtiöltä massana poistaa, jos tapahtuu joku haaveri. Ja tässä on vaihtoehtona heti ensimmäisenä kaikki taloyhtiöt, tai sitten voi valita tuosta yksitellen niitä kohteita, joille tämä otetaan käyttöön, tämä pohja. Ja mä laitan sen nyt, laitetaan se tuonne testiyhtiölle. Ja tässä on taas, että korvataanko kaksoiskappaleet. Se kannattaa laittaa päälle nyt ensimmäisellä kerralla, että jos siellä sattuu jotain kokeiluja olemaan alla, niin ne lähtee sieltä samalla pois. Ja tästä voi vielä katsella, että mitä sinne tulee. Ja sitten vahvistetaan, niin se kopioi ne sinne taloyhtiölle. Ja nyt sitten mulla on taloyhtiöllä tämän mallin mukaiset toimenpiteet. Ja näiden mukana sinne on tullut myös ne ajastukset päälle parhaimmillaan. Ja voi olla myös, että täältä on jo pistetty niitä huoltopyynnön syntymisajastuksia päälle, että jostain toimenpiteistä tehdään aina se huoltopyyntö. Jos se on pistetty täältä päälle, eli täällä näkyy, että huoltotoimenpiteistä tehdään huoltopyyntö, niin jos tämä on kyllä asennossa, niin sitten kuun alussa, tai mikä tässä asetuksena onkaan, niin se tekee tämän ajankohdan mukaan tänne huoltopyyntöosioon sen huoltopyynnön. Ja jos katsotaan tuolta huoltopyyntöjen puolelta, niin tässä esimerkiksi on yläreunassa heti tällainen ajastetusti luotu huoltopyyntö. Ja tässä näkyy huoltotoimenpiteen kuvaus, niin tässä näkyy nämä tekstit, mitä sieltä on tuotu. Ja tämähän lähtee sitten näiden yhteydenottotapojen pohjalta niin joko huoltoyhtiölle, tai jos te olette siellä itse, niin teille lähtee siitä sähköpostia. Se näkyy myös täällä aikataulussa. Ja mennään vielä katsomaan sinne taloyhtiötasolle. Eli tästä aina tämän kohteen nimen alta löytyy nämä kohdekohtaiset osiot. Ja tässä näkyy nyt sitten mulla esimerkiksi näitä toimenpiteitä, jotka mä olen tänne jo kopioinut. Ja täälläkin voi vielä tehdä uusia huoltotoimenpiteitä. Täältä taloyhtiötasolta löytyy myös alareunasta hae huoltotoimenpiteistä. Siis hae huoltotoimenpidemalleista painike. Ja täältä voi valita vielä, jos joku huoltotoimenpide puuttuu, niin valitsee sen oman mallin tähän ja käy rastittamassa sen, mikä puuttuu ja kopioi valitut. Niin tämä tiputtaa sen tuonne taloyhtiölle
Tai jos on vaikka teksti mennyt tuolta jotenkin väärin ja haluaa nollata tilanteen, niin täältä voi käydä kopioimassa sen uudestaan. Sitten täällä on tämmöinen sijaintiasetukset painike. Ja tänne voi tosiaan määritellä oletussijainnin näille huoltotoimenpiteille. Eli jos avataan tämä, niin tämä tarjoaa oletuksena tämän kohteen näitä osoitteita, joko kiinteistön osoitteen tai sitten rakennusten osoitteita. Ja jos otetaan tuosta vaikka rakennuksen osoite, niin tämä sijainti tulee siis siihen huoltotoimenpiteelle, ja jos huoltopyyntö syntyy siitä, niin myös siihen huoltopyynnölle. Ja tässä voidaan vielä kohdekohtaisesti määritellä, että lisätäänkö nämä sijaintitiedot siihen huoltotoimenpiteeseen, kun se kopioidaan mallista, tai kun tänne tulee tänne kohteelle huoltotoimenpide, missä ei ole vielä sijaintia ollenkaan, niin tässä kohtaa sen pystyy määrittelemään, että se antaa tällä kohteella aina tuon sijainnin. Ja tätä sijaintia ei pysty asettamaan tuolla keskitetyssä mallissa, vaan tämä laitetaan sitten täältä kohteen alta päälle. Ja jos tulee sellainen tilanne, että tänne on tuotu mallista ne huoltotoimenpiteet jo tänne kohteelle, ja siellä ei ole sijaintitietoja päällä, niin jos ne haluaa sinne, niin ne voi ne huoltotoimenpiteet uudestaan tiputtaa sieltä mallista tänne kohteelle. Täältä taloyhtiön tasolta pystyy myös kopioimaan näitä ylöspäin, eli jos rastitetaan tästä vaikka yksi ja painetaan oikeasta alakulmasta kopioi valitut, niin tämä antaa kopioida huoltotoimenpide mallille. Eli jos on joku sellainen huoltotoimenpide, mikä löytyy taloyhtiötasolta, mutta ei siitä teidän keskitetystä mallista, niin tätä kautta te saatte sen kopioitua ylöspäin. Ja täällä näkyy, että se kopioi vain tämän yhden. Ja sen voi tietysti myös kopioida jollekin toiselle taloyhtiölle. Eli kopiointi onnistuu sekä keskitetystä mallista alaspäin, että kohteelta ylöspäin tai kohteelta kohteelle. Ja tässä ei oikeastaan sen kummempaa ole. Mä koostan vielä tämän lyhyesti. Eli meillä tosiaan on ne asetukset täällä yläreunassa, asetukset ja huoltotoimenpiteet. Tehkää tänne se oma malli. Ja sen jälkeen, kun siellä on kaikki tekstit, ajastukset kunnossa, niin käykää sen jälkeen vielä pistämässä vaikka tänne kohteen alle huoltotoimenpiteisiin sijaintiasetukset, jos te haluatte, että niitä käytetään. Ja sitten voi täältä asetukset ja huoltotoimenpiteet kohdasta kopioida nämä kaikki sinne kohteelle ja alkaa käyttämään tätä. Ja tänne voi tehdä malleja vaikkapa erityyppisistä taloyhtiöistä kaksi tai sitten vain oman asiakaskohtaisen mallin.